No niin, ruvet tähän jakaamaan, niin uusia tarra. Pääs se joskus helvettiin nyt tieltä. Käsiä tullaan joka puolet. Noin. Tiedätte te kuka tälle asuu, niin kuka ei. No niin. Joko on kaikilla? Joo. Jumalaa, tai eihän nyt pojat. Tässä kyllä kolmanta ei sinulle tytöllä kestuu tuolla portaikolla. No mitä ne siellä is? En mä tiedä, ei uskalla tulla. Ne eivätkö uskalla? Mitäs? Joo. Ne ei juttu sille niin. Hei, lissut uskalla tulla tänne. Minä sanon, että hän no mitä? Ei mitään. Mikä naarat? Ei mitään. Kiinnostaisiko ilmanen leffa tänään? Mä tarjon. No ei minua ne elokuvat, jos ei ole porno-elokuvat. Porno-elokuva, jos on ne sit. No on pokeetti, mikä siellä? Siellä on sinulla kaikki. Eikä siellä pommi oo? Ei oo pommi. Ei. Vielä niitä tarroja? On. Tarroja on vittu vaikka koko Kajaanille saat. Joo, niitä on niin paljon. Ei niitä niin paljon oo, mutta on niitä nyt jonkun vuoden. Joo, kiitos. Kiitos. Saako vielä toisin tarroja, että sä antaa kaveri? Kiitos. Onko kaikki? Miehen ei tarvitse kato tämän pitempi olla kuin isot munat. Nyt ei haittaa kukaan lyhyt. No niin. Kato ihan kuin pallit olis tuossa. No eikö ne ole? No niin. Nää pikkukavereita on, annet tähän nyt pikkukavereille sitten. Niin. Useimmat. Enempi pikkukavereille. No sinä, siellähän se... Kiitos. Missä se... Tuppele ei uskotanut mukaan. Meikin? Ei. Minä vähän arvelin. Otahan kuvaan. Joo. Mukkehan siihen. No niin. Nyt me lähdetään helvettiin tieltä. Vitun kovaa kyytiä johonkin suuntaan. Lähdemme pikkuhiljaa tältä poistumme. Siinä on helppo tulla kirja. Jaha. Laitetaan kirjat tallut. Mitäs porukka tää tiellä ympärillä on? Eihän tätä pääse edes lähtenyt. Pois. Joo, nyt on kotiin menossa Kajaanista päin ja
paljon siellä oli porukkata. Porukkata kyllä Kajaanissa, että kaikki tarrat meni. Parisattoa tarroa upposi sinne, että luulen, että nyt yksittäisistä miitteistä näitä mitä on käynyt, niin Kajaanissa oli eniten kyllä sitä porukkata. Että semmoset tuli, jos et tuli nyt Kajaanista mukka, on siinä tavaralta. Vissyvettä, perunoita on, ruunulle luita, kortsuja, seksihajukuusia, rahho, tulitikkuja, uusi pilluhoukuti, kahvia, tuplaa. Ei ole kyllä vielä mistä tullut näin paljon tavaroita. Kajaani on nyt. Kajaani meni kyllä nyt listan kärkeen. Kiitos kaikille, ketkä tulitte paikalle ja kiitos kaikista lahjoituksista ja näin. Tässä on tosiaan purettu se laatikko. Laatikkokin mikä on, niin se on purettu tähän samma. Ja minä käyn sitten jossain videolla noita posteja läpi ja noita. Niin ei mitään näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.